tiedän. Molemmat kertoo yhtä aikaa sen pojan nimen, ketä on kattellut kolmannella. 1, 2, 3. Juho! Perkele! Mitä me nyt tehdään? No ois nämä pitänyt repiä koko pää irti, ettei tarttis tässä nyt miehestä tapella. En mä voi Juhoa ottaa, jos säkin oot kattellut sitä. Eli täällä saa myydä vanhaa tavaransa. Ei sitä kukaan osta. Ei sitä tiedä. Elon hetki myös helkkyvin riemuineen. Se on vain väliaikainen. Ja nyt me saunotetaankin tuoren morsian oikein puhtaaksi ja oikein lennekkääksi.